Remo täällä, ja tämä todellakin on sitten se viimeinen osa tämän vuoden Matka mestaruuteen sarjasta. Ja tällä menolla hyvin todennäköisesti viimeisestä Matka mestaruussarjasta, koska jos jotain huttisarjaa edes tulee NHL 18 osalta, niin sen nimi ei ole sitten enää varmaan Matka mestaruuteen, koska se mestaruus on aika kiven takana. Mä oon nyt kyntänyt 3 kautta ykkösessä. Pelannut 23 peliä, joista 14 voittoa ja 9 tappiota. Tuo viimeinen kausi katkes 9 pelin jälkeen, elikkä siinä on jotain kehitystä kuitenkin havaittamissa, mutta mä voin näyttää oikein klippejä siitä, kun miten mua on tuhottu tietyissä tilanteissa tuolla ykkösessä. Tässä on tää edellinen kausi, mikä oli siis 6-2-1. Ja mä katsoin näitten kaikkien vastustajien rekordit, niin no, vain 4 näistä 9 vastustajasta niin oli ykkösdivarin mestaruus ennakkoon. Näitä vastaan kausirekordi 1-2-1. Muita vastaan, joilla ei ollut liigamestaruutta, 5-0-0. Yllättävää. Tässä olisi ollut varmaan just nämä 4-3-2-1 pelit, ne olisi ollut varmaan hyvin pistää tubeen, mutta mä en näistä oikeastaan, no itse asiassa mä nyt nämä viimeiset 3 matsia kyllä nauhoitin itse asiassa. Ja tosta on 1-6. Pelistä onkin tuo tuhoaminen tullut ja tämmöstä, mutta kyllä tuossa 11-2 pelissäkin tuli hienoja maaleja. Mutta muuten niin eihän tässä nyt olisi silleen mitään järkeä alkaa kasaa semmoista kollaasia näistä, koska näitä matseja siis on ollut ihan liikaa. 23 lisää on tulossa niistä 21 jälkeen, kun se edellinen video päättyi. Että. Mutta joo, sitä varten, että toi on nyt niin kiven takana toi ykkösdivarin mestaruus tuolla, niin piti tehdä vähän investointeja jengiin, ja tossa on itse asiassa mun kaikki rahat taas vaihteeksi. Pistin taas vaihteeksi kaiken likoa, mitä oli, ja mä hankin tänne Jonathan Taves ja Claude Giroun. Giroun itse asiassa vähän aikaisemmin jo, mutta sekään ei auttanut, mutta nyt Tavesin ihan uutena. Sillä on oikein synergiat päällä. Aloittajien keskiarvo on nyt tässä tiimissä 90, kun oikein kunnolla pyöristetään. Tämmöisellä 5-4 VV:llä sitten näin ja kaikkea hauskaa. Ja TV on käynnissä, koska Puljotti on täällä. Koska mä otin Talbotin pois ja pistän tänne Devan Dubnikin. En nyt sitä näytä tässä kuitenkaan, mutta kuitenkin Dubnikin ostin sinne, koska siis, no en tiedä. Täytyy nyt kokeilla jotain vaihtelua, että nyt loppui se luotto vihdoin siihen Talbotiin. Sillä oli viimeksi, kun mä katsoin sen rekordin, mitä mulla oli jäljellä siitä, niin 10-8 oli se rekordi ja torjuntaprosentti 82. Että nyt Carteri laitaan, se on varmaan parempi siellä, kun nyt nämä aloittajat pitäisi olla sen verta hyviä, että niillä kyllä pärjäilisi. Joten tämmönen pikkunen interlude, niin sanotusti, tähän viimeisen osan alkuun. Kunnes nyt hypätään ajassa taas eteenpäin siihen pisteeseen, kunnes se oikeesti on katkolla. Ja te tiedätte kuitenkin, mihin tämä video päättyy, mutta millaisten vaiheiden jälkeen, niin siitä sitten paussia nyt tältä erää. Joten, aloin nauhoittaa 5. pelin jälkeen, jonka mä voitin 6-1, ja kausirekordi ollessa 5-0-0. Mä näytän nyt lyhyet koosteet seuraavista 3 matsista, koska selostusta ei ollut niissä mukana. Pystytte tuosta näkemään niiden edellisten matsien tulokset, ja vuorossa on myös ennakkotilauspaketti, kohta siis peleille. Mutta se, mitä mä haluan näiden koosteiden päälle puhua, on pikkunen saarna, eli videon otsikossakin luki kanava info, ja mä avaan nyt mun pohdintoja tietyistä asioista tässä nyt seuraavaksi. Eli jos aloittaa sillä, että yksi suurimmista syistä, miksi mä aloitin videoiden tekemisen, oli se, että mä halusin näyttää, mitä mä osaan ja mitä mä tiedän tästä NRistä. Ja sen osaamisen suhteen gameplayssä, niin mä en oo ollut eliittipelaaja. Mä en oo ollut eliittiä sitten kevään 2015. Ja siitä on yli 1,5 vuotta nyt. Ja tässä vaiheessa mä tunnen, että mulla ei oo gameplaystä mitään annettavaa enää tuben osalta. Että kattokaa, gameplay-videot on oikeasti hyviä, jos niissä pystyy näkemään jotain asioita, mitä ei ole nähnyt aiemmin, tai jotka tuo kattoessa semmoisen tunteen, että wow, mä en ollut nähnytkään tuommoista aikaisemmin tai tämmöistä. Ja kyllähän se oli ihan totta, että silloin alussa, kun mä just aloitin videoiden tekemisen, niin ne gameplay-videot oli just semmosia. Mutta nyt tässä vaiheessa, kun on jo se lähes 700 videota takana, mistä yllättävän suuri osa on niitä gameplay-videoita, niin on tullut halu kokeilla jotain muuta. Ja
ihan niiden analyysienkin osalta, eli aina statsivideoiden osalta, mitä nyt on tullut, niin niitäkin kohtaan on mielenkiintoa kadonnut, kun on saanut tietää niin paljon tietyistä asioista, ihan niinku EA-tyypeiltä suoraan tai sitten muuten vaan selvittänyt. Ja sitten toisaalta, kun on tullut tehtyä vuosien mittaan niin kaukaa haettuja teorioitakin, niin jossain tulee myös näissä asioissa se lamaannusvaihe. Mun asiantuntemus on hyvä ollut kyseenalaistaa jo pitkään. Esim. En ennen viime marraskuuta tiennyt edes tämän pelin aloitusvoittomekanismeista, jotka siis on ollut jokseenkin sama tai NHL 11 lähtien. Ja joten mikä nyt on siis muuttunut? Motivaatio selostaa gameplaytä on lopahtanut. Jotkut vois tässä kohtaa sanoa, että mä en kestä kilpailullisuutta, kun vastustajat on nykyään liian kovia. Mitä mä tähän vastaan on, että mulla alkaa olemaan muuta kilpailullisuutta elämässä nykyiseen tilanteeseen liittyen, ja siitä tuleekin tämä saarnan ydin. Elikkä mulle on ollut tärkeää saattaa asioita loppuun, ja tää sarja oli näin jälkikäteen, kun 3 epäonnistunutta kautta oli takana, niin alkanut tuntua varsinaiselta riippakiveltä mun ajankäytölle. Ja tuona kyseisenä päivänä, kun nämä videomatsit pelas, niin tuli pakottava halu pelata varman päälle. Sarja päättyy, sokeraavasti kylläkin, mutta siihen mestaruuteen. Varautukaa. Joten mikä tulee muuttumaan? No, ainoana jokseenkin säännöllisenä sarjana tulee jatkumaan franchise mode. Kaikki muu on kyllä aika lailla ekstra lähiaikoina. Yksi suurimmista ylpeydenaiheista mun kanavalla läpi näitten vuosien on ollut mun sinnikäs säännöllisyys videoiden lataamisessa. Pisi aika tähän mennessä ilman videota on ollut 4,5 päivää. Ja sekin ihan alkuajalta, kun mulla oli vasta 30 tilaajaa. Elikkä ikinä ette ole nähnyt, jos te olette kattonut kanavalta viimeisintä videota, niin sinne ei ole lukenut 5 päivää sitten. Se on aina ollut enintään 4 ja sekin on ollut vaan 4 kertaa about. Elikkä yhteenvetona en todellakaan lopettamassa tai jäämässä edes tauolle. Mutta tämän kaltaista aktiivisuutta, säännöllisyyttä, ei vaan pysty pitämään yllä. Suurimmassa osaksi ajan puutteesta, mutta osittain myös motivaation puutteen vuoksi. Joten siinä karu todellisuus saarnan muodossa. Ja valmistellaan nyt päättämään tätä sarjaa. Jotenka näistä peleistä. Niin, no heti ensimmäinen peli pataa rankkareilla. Ja semmoista vastaa, joka ties mun pelityyli. Yllätyittekö? Minä en. Mutta piste. Niin, se piste tuli ja se oli kyllä elintärkeä tämän kauden kannalta. Ja tämän koko sarjan kannalta loppujen lopuksi sen yhden pisteen sitä sai. Mutta voin sanoa, että myös tää seuraava matsi, niin no, kyllä mä tämänkin hävisin. Ja se meinas sitten sitä, että lopulta oli saatava 5 pistettä 3 vikasta pelistä vielä ton jälkeen. Se oli kyllä kumma, kun sitä aikaisemminkin oli alkanut yllättävän paljon häviämään heti kun pisti nauhoituksen päälle. Lisäksi kun tulee yksi tappio, niin siitä sitten paineet alkaa vaan kasautua jatkoakin ajatellen. Ja olihan mulla tossa pelissä paikkoja, lukuisia läpiajoja, ja vaan nyt viittinyt pidentää videota niille. Niin, vois tätä yrittää itse asiassa selostaa itse asiassa näitä matsejakin tässä itsessä. Tosta vielä 5-4, mutta siihen se kyllä päättyykin. Vielä vähän tolppia ja vähän jotain avuttomia paikkoja siinä, mutta kuitenkin. Niin, no, mitäs näistä peleistä nyt sitten? Mä nyt leikkasin nää nyt sen verta tiiviisti, että aika vaikea olisi niinku yrittää varsinaisella jälkikommentaarilla näissä pysyä perässä, kun en mä näihin pistänyt oikeesti, kun oikeastaan vaan maalit. Tai sitten ne tolpat siihen päälle. No niin, 5-1-1 sitten. 2 tappiota putkee siitä. Tässä vaiheessa, kun näitä matseja nyt ja kausia oli ykkösessä takana, siinä vaiheessa, kun alkaa olemaan vaan semmonen pakkovoiton paikka, niin mä nyt oon vaan mennyt silleen, että no mennään pelaamaan sitten ja katsotaan mihin se riittää. Jos se ei riitä, niin sitten aloitetaan taas uusi kausi uudestaan. Ja tossa pelissä tuli se tunne, mikä oli aikaisemmilla 3 kaudella myös tullut. Et mä vaan menin tohon ja nyt lähdin vaan niinku pelailemaan. Mä en niinku yrittänyt mitään ihmeellistä siinä, vaan niinku pelasin vaan. Ja koitin saada siihen semmoista lisäpaineettomuuden tuntua, mitä noissa muissa peleissä nyt ei ehkä voinut, kun ne nyt on vaan ollut semmoista, että eteenpäin tässä. Mut tässä, kun niitä vaihtoehtoja ei vaan ole paljon, niin ei siinä voi mitään muuta kuin yksinkertaistaa peliä ja alkaa pelaamaan vähän niinku, no, ehkä jopa voisi sanoa laiskasti, että intensiivisyyttähän sitä pelistä nyt tossa pelissä ainakin niin muuta puuttu. Mutta silti se onnistui, kuitenkin kääntyy mun eduksi tossa pelissä.
Ja ehkä se vaan johtui siitä, että vastustaja oli sen verran aggressiivisempi suhteessa muuhun, niin se avasi sitten siten paikkoja ja vähän turhautti vastustajaa, kun mä en ollut itse niin aggressiivinen tuossa pelissä. Mutta peli päättyy ja mä otan tästä voiton. Ja seuraavakin peli alkaa jo kohta, mutta sitten herra ottaa mikki ja antaa kelpo kommentin. GG dude, you just couldn't beat your computer demons man, but GG. Juu, niin. No, itsehän näitä kommentteja nyt en ymmärrä silleen, että mä oon aina pelannut puolustusta näin. Ja silti on semmosia pelaajia, jotka flippaa siis ihan täysin siitä, kun ne ei tykkää vastustajan puolustamisesta. Siis mitä mun pitäisi tehdä tommosissa tilanteissa? Siis rynnätä päälle ja päästään ne tekee helppoja maaleja vai? Niinpä. Sitten sekin vielä, kun jotkut sanoo, että kun tulee tommonen tyyppinen puolustaja sieltä vastaan, niin pitää vetää se ässähihasta, että ei oo kivaa pelata semmoista vastaan tai jotain tämmöstä, että ja sitten tulee kommenttia siitä, että miksi ylipäätään edes pelaa tätä peliä, jos pelaa puolustusta niinku tolla tavalla, kun siis mä en vaan ymmärrä sitä, koska siis jokaisella on ihan omat käsityksensä siitä, mitä se hauskuuden pitäminen videopeliä pelaatessa niinku on. Ja mun mielestä nyt tässä kohtaa Rämmeri sanoo sen parhaiten. That said, I think we need to find fun. People have different definitions of what fun actually is. For me, beating you or beating my buddies or playing online against fans and beating them, that's fun. I play for the competition. Koska siis jos ei nyt kukaan muu, niin uskokaa nyt herranen aika sen tää pelin päätuottaja. Joten tässä toiseksi viimeisessä pelissä mä heitän vielä yhden rebound-taktiikka maaliin ja meen sillä 4-2 johtoon. Ja tämän pelin vastustaja oli aiemmin voittanut ykkösdivarin mestaruuden. Ja kaikkien aikaisempia vastoinkäymisten kompensaationa tapahtuu ihme. Ja 4-2 johdossa ajassa 46-10 sille tulee disconnecti. Ja näin ollen kaikki olisi pedattuna. 15 pistettä ja yksi peli jäljellä. On aika varmistaa liigamestaruus. Moi. Oho. Hei, mulla olisi ehdotus. Antaa paukkuun. Anna palaa, poika! Haluukos joku ilmaisen voito huttiinsa rekordissa tiettyjen ehtojen mukaisesti siten, että mä vielä maksan teille siitä? The fuck? Nikolaus! Turpakin, saatana joo. Joo, niin, mulla on kausirekordi 7-1-1-1 pelin jäljellä ja mä haluun ykköstivarin mestaruuden sieltä. Mä voin tulla kans kyllä ihan sama, mäkin voin tulla jollain käyttäjällä kyllä. Okei, okay, no. Niin ihan sama ketään nyt enää. Niin. Mut siinä on ehtoja vielä, sanon ehdot. Niin, mitä ne ehdot on? Muuta ehtoja kuin sitä, että se menee jatkoajalle ja sitten mä otan maalivahdin pois ja sitten se on siinä. Mä voin tulla. Mä ikkaan, että kaikki tekee ilmaiseksi, jos haluaa. Okei, okay, no voit. Ei sitten. Ois voinut siitä muutamia. Okei. Okay. Onks sä siinä valikossa? No. Sano voi tää peli. No, terossa. Mulla on tässä kohtaa, että joukkueesi on kelpoitettu pelaamaan ottelussa. Onks sun sama? Joo. Okei, okay, no 3-2-1 jatka peli. Eli suunnitelma, että otetaan se eka aloitus kunnolla ja kumpi saa kiekon, niin menee vaan omaan päähän pyörimään sitä. Back. Etelä trappi pää. Moi Valsu. Voi vittu remontaa. Mut Remo tekee tuhmee. Aleksilla Remolla pahat mielessä. Niin, niillä on Remolla pahat mielessä nyt. Näin käy taas, kun ei oo on ja oni julkinen ryhmä, niin tänne joina jotain ihan randomeita. Niin. Vanu. Paikalla. Toi Remo tekee laittomia asioita. Ainahan se tekee, niin kerros mitä se on tällä kertaa tehnyt. No ei se on laiton. Se antaa kun se tekee vaan hyvää. Se antaa Aleksille jatkoil voitoa, että se varmistaa samalla itsellesi ykkösdivarimestaruudet. Se on win-win tilanne. Tää on Remona mun hullu pelit käynnissä. Mä oon vähän epätoivonen. 7-1-1 kausirekordi, yksi peli jäljellä, en halua ottaa riskejä. Siis niin, totta. Monta kautta Remo sä oot kyntänyt ykkössä. Tää on nyt neljäs. 3 epäonnistunutta yritystä on. Mulla on 5-0 tällä hetkellä. Mä nousin tänään ykkösen ja mun... Remo, mä taas nousin tänään ykkösen ja mun on 5-0 täällä. Se on muuten hauskaa, että se voi selittää sen, että miten mä oon näinkin pitkälle päässyt, että mä olin päivällä täällä joskus kello 11 aikaa, niin tulee vastustaja jostain nelosdivarista. Nyt Remo kusettaa, mä tekee jatkoa ja sit yrittää sitä maalia. En. Siis mä menen levittää muutenkin Markun ryhmään, mutta... voit sä levittää, ei siinä. Ikku mun vasikointi, et ei ole, että te harrasatte sopupelejä. Mikä sun peli tää on? On tää on vähän tiukkaa aina keskialueita kamppailua, ei pääs keskialueet pois. Hei, Valso. Sä tiedät, että
mullahan on tästä sarja. Niin mun on pakko näyttää tää myös videoilla. No sä kumminkin keksit jonkun, että Elkatokusi hommaa ja kyllä mun nyt vituttaa, oli niin hyvä niin, peli sillä meneillään. Niin sanoo Elkatokusi hommaa, ei sanoo vikaa peliä. Onks tää se 3/2 karvaus, mä perhana mä vaihan sen pois tosta. Ai että, nyt saa niinku oikeesti niinku tästä pelistä, kun tässä joutuu yhtään pelikatkoon, niin saa niinku täsmälleen laskettu, että kuinka kauan yksi erä kestää videoedit-ohjelmalla sitten. No ai niin, ai me voitais pääse laskemaan statsia, että se on iloinen. Niin. Saatko sä vähän hyvin jälleen? Remo lähtee maali takaa lähtee hyökkäämään. Nyt oleks se karvaa kiekko pois, että vikalla sekunnilla maali. 10 sekuntia. Ai ei. No laskettu ne muukin, et koska lähetään. Nyt takaa levään myöhästi. Onnittelut ykkösdivarimestarille. Kyllä, kiitos. Ai ei. Hieno tunne. Siitä se tuli vaan. Et ois sanulle, et ois sanullekin ykköskirjamästä. Mä pystin ikin tekee tolle, mä revisin hiukseni päässä, jos mä joutuis häviin, jos mä häviin jatkojallakin. Se on sen arvosta. Sit saisi hyvät 5 kohdat. Tehkää Santeren kanssa tolle, Santere varmasti rottailu. On niinku kuvitella mielessäni jo niitten dislikeen määrä, se on huikea. 7-1-2. Kai tää suoraan menee tää videoista nää kommentarit siin toi. Remo, tuleeks Esa video huomenna? Joo. Onks mä siin mukana? Mä en muista. Jos en oo, mä laitan dislike. On kyllä vaikee miellyttää näitä. Päänahkari mun kristeli. Jos on, niin mä laitan like. Mä mietin, että milläköhän perusteella nää mun Kesseli ja Puljotti valittiin tähdistöön tänne. Puljotti oli mun nelosketjussa, niin oliks sillä edes yhtään peliaikaa? Ehkä se tsemppas hyvin sieltä vaihtopenkiltä. Tsemppas hyvin sieltä vaihtopenkiltä muita. Joo, nolla. Niin, mitä vittu on. Tuotat vaan sun homo. Tätä rekordissa näyttää epäilyttävältä. 7-4-11-9. Elikkä paskempi kuin mulla. Mutta Morola. Hei. Voi vittu. Santeri toi, mä voin selittää. Santeri, niin toi Remo halus Divarin mestaruuden lähti siihen jatkoa häviöön, niin ne meni olla Aleksin kanssa pelaamaan ja ne vei jatkolle, että Aleksi voitti sen. Niinku sopupeli. Niin sopuvälillä. Nice. Hyvin helvetti. Jumala ei salli tuollaista. Niin, toisaaltahan ton Santerin mukaan jatkoa häviö ei oo häviö, niin ei niin. Ole mitään hävinnyt. Niinpä muuten. Vai mitä Santeri? Juu. Siitähän ei voi sit valittaa EL, kun eihän siinä on mitään niinku... No Aleksi tavallaan kyllä voitti, mut Remo siis, ei hävinnyt. Siis Jumala auta!